Okei, onks kaikki täällä? Ainakin lähes. Jenny, avaa, menkää sisään. Ja Josh, onko sä opetellut käyttää sun pyssyä? Okei, olet hyvä, osaat, hieno homma. Okei, mennään. Tosi Josh, meidän täytyy mennä nyt. Meidän täytyy tapella niitä vastaan. Puolustaa kylää. Pelastetaan kaikki. Tiedäks? Maailmanpelastusjuttuja. Oli ihan mieleen ajat, kun oli Martin kanssa. Koita pysyä perässä, Josh. Mitä? Oi ei. Al, hyvä, että sulla on lakki silmillä, koska sä et haluais nähdä tätä. Seitsemän alusta. Hetkinen. Toi on muuten... Toi on se Larssonin tekemä alus. Toi on se meidän alus. Me täytyy pelastaa se jotenkin. Toisin sanoen, ammutaan noit alas. Ja... Mä keksin yhden jutun. Jos kai sä seuraat vielä. Ja on se tulee ihan perässä. Hyvä, hyvä. Okei. Tappelu alkaa ihan just. Valmistaudu ampumaan tykkimies. Valmistaudu ampumaan tykkityttö. Nainen. Tottu. Mikäli Pikachu. Valitsen sinut. Okei, kanonat valmiiksi. Aika tapella.